Absoluuttisen totuuden aika on koittanut. Nimi Asko-Juhani Tanninen. Ikä 42 ihmisen vuotta. Koulutus VTM Hallintotieteet. Työskentelen luottamustoimessa, jonka kautta minulla on suhteita, joiden kautta minä taas kuulen korviini mielenkiintoisia asioita, joita koen tarpeelliseksi tuoda tässä esille. Mielestäni hyvän skeptikon ominaisuudet voi tiivistää yhteen sanaan uhpu. Siis uhpu. Usko, halu, palo, uskallus. Jos vaikutan aika ajoin hullulta, niin se tarkoittaa vain sitä, että sinä olet hullu. Kun et katso maailmaa riittävän avoimin ja kyseenalaistavin silmin. Totuus ei ole tuolla ulkona, vaan totuus on aivan nenäsi edessä. Ne vaan haluaa uskotella, että totuus on tuolla ulkona, mutta se on tässä ja nyt.